Me istumme tänään Erik Lindströmin kauniissa kodissa ja todella kauniilla paikalla täällä Hesperian ja Hesperian kadun ja Vänrikki Stoolin kadun kulmassa. Tuossa puisto avautuu aivan loistavan vihreänä ja kun vähän kurkkaa, niin oikealle näkee myöskin Töölönlahden. Tämä on varmasti inspiroiva paikka Erik Lindström jazzmuusikolle. Kyllä, voi olla näin keskellä kaupunkia, niin se on hyvä. Mennäänpä traditionaalisesti sinne kaukaisuuteen, jos näin uskaltaa sanoa. Kerro vähän lapsuudestasi, lapsuuden kodistasi ja perheestäsi ja sen suhtautumisesta musiikkiin. No, ensinnäkin mun isähän oli sellainen puoliammattimuusikko ja säveltäjä, että siitä kai se on kaikki niin kuin periytynyt. Mikä hänen nimensä oli? Klaas Lindström. Hänhän tuli tänne vuonna 12 Ruotsista ja hänen piti sitten vaan olla niin kuin 9 kuukautta yhden toisen kaverin edessä täällä töissä, mutta sitten tavalliseen tapaan hän löysi suomalaisen kauniin vaimon itsellensä ja siitä se sitten lähti käyntiin, että hän jäi sitten tänne ja oli lähemmäksi 40 vuotta. Oliko hänen sävellyksiään, olivatko hänen sävellyksensä sitä sorttia, että niitä olisi ollut levytetty tai pistetty nuotille? On niitä levytetty ja jopa radioorkesterikin on soittanut jotain hänen sävellyksiään, mutta silloin 12 ja vuonna 15 sillä aikana, siihen aikaan niin se oli enimmäkseen kai torvisoittoa. Ja hän oli hyvä tuubansoittaja, niin että hän oli ollut armeijassakin tuubistina niin kuin asevelvollisuusaikana, että hyvin musikaalinen oli. Nyt tulee pieni vaihto, me siirretään pöytää vähän lähemmäksi. No niin, ehkä nyt on vähän parempi. Joo, ja sitten paljon niin kuin soitettiin yhdessä isän kanssa. Hän oli kova sellainen Straussin ihailija ja tällaisia viiniläismusiikin ystävä. Että siitä on ollut paljon hyötyä minullekin jälkeenpäin ja tällaisessa niin kuin tanssimusiikissa. Että tunnen melkein kaikki nämä viiniläiskappaleet ja tämän tyyliset. Missä ja milloin sinä synnyit tähän kansainväliseen perheeseen? Vuonna 22 tuolla Pohjois-Helsingissä nykyinen Mosavakas, niin kuin sanoin, Tapanilassa. Ja siellä elettiin sitten vuoteen 1938, kun muutettiin Oulun kylään. Ogelisto. Niin siitä Ogelista se tulee se meidän aikaisten kavereiden show, että mikä tempo, niin se on Ogelisto. Ja olen päättänyt vielä, että jos tässä nyt saa jonkun inspiraatio, niin kirjoitankin vielä sellaisen kappaleen. Joo, jäädäänpä mielenkiinnolla odottamaan. Kuulijoille on hyvä tässä tietysti kertoa, että Erik Lindström on paitsi jazzmuusikko, joka ilmenee tietysti tämän ohjelman luonteestakin. Hän sen lisäksi on myöskin moni-instrumentalisti, soittaa tietääkseni ainakin kontrabassoa, pianoa, vibrafonia ja haitaria. Mikä jäi pois? No ei, kyllä kaikki melkein siinä. Se on kunnioitettava arsenaali. Ja sen lisäksi hän on säveltäjä. Ja itse asiassa luulisin, että Suomen ensimmäinen noin varteen otettava jazz-sävellys on sinun Pakasteesi. No eiköhän, joo, se oli joskus 50-luvun lopulla. Ei, se oli kai just ennen, vai oliko se 50? Koska tämä All Star Bandi 51 soitti sen. Ja mä muistan, että me esitettiin sen ensimmäinen kerta
jossain jazz-konsertissa tuolla konservatoriossa Onni Gideonin bändin kanssa. Ja sinne piti saada uutta ohjelmaa. Ja mä olin muistaakseni vielä sen viikon vähän flunsassa, kun mä kirjoitin, että mulla oli hyvä aika kotona kirjoittaa sitä. Palataan siihen vähän myöhemmin. Mennään vielä takaisin tänne lapsuuteen. Siis isäsi oli muusikko ja tietysti... Ja hän oli kemisti, mutta... Hyvä amatööri. Mutta hyvä amatööri, ja kirjoitti ja sovitti torvisoittokunnalle enimmäkseen, koska niitä oli silloin siihen aikaan. Teitä oli ainakin Ulle-veljen, mä tunnen. Hän oli sinua jonkun verran vanhempi, täytti tässä hiljattain 70, eikö niin? Joo, jokunen viikon, ensimmäinen päivä joo. Ja sitten mulla on vielä vanhempi veli Väinö. On elossa? On. Hän on niin, vähän niin kuin sodainvaliidi, koska hän on sodasta saanut nivelreumatismin. No oliko hän muusikko myöskin? No ei hän. Hän on ollut kyllä tavallisessa hommassa, niin kuin sanotaan. No kumpi teistä aloitti ennemmin, Ulle vai sinä? No kyllä kai me samaan aikaan, vaikka ei meistä ole 3 vuotta eroa, mutta mä luulen, että minä olin enempi kai kiinnostunut musiikista. Alkoiko se samalla instrumentilla eli bassolla, koska Ullehan on basisti? Ei, kyllä minä jo kansakoulussa soitin jo viulua. Aha, se viulu jäi pois sitten tuosta luettelosta. Ennen vanhaan kaikissa kodeissa melkein oli mandoliini tai viulu. Meillä oli kai 2 tai 3 niitä viulua. Me soitettiin kaikki yhdessä välillä. Kyllähän monet äidit ovat kuljetelleet 5 metriä takana kävellen niin kuin viulukotelua, kun on tunneille menty. Kun ainakin muista meidän Olli ei millään niin kuin olisi halunnut antaa ympäristönsä huomata, että hän käy viulutunne. Se oli suuri häpeä. No minä sain opetuksen kotona, niin että niin, ei tarvinnut. Eikä mä ollut kiinnostunut vielä siihen aikaan. Joo. Muistan vaan, kun isä joskus sanoi, että pitäisi alkaa opettaa nuottia, niin mä en ollut kiinnostunut, mä halusin mennä ulos leikkimään tai jotain muuta tekemään, niin sanoin, no soitetaan nyt tämä kappale, ja yritti selostaa sitä, niin mä sanoin isälle, että no soita se sen kerran läpi. Ja sitten kun hän soitti sen, mä soitin heti sen perään, mä sanoin, minkä takia mutta te osata nuotit, että nythän mä osaan tämän kappaleen. Niin. Isä oli aina vihainen. Ennen kuin sitten kiinnostuin niin kuin jazz-musiikista ja tuollaiset, niin sitten minä menin jo opiskelemaan bassonsoittoa. No koska ensimmäisen kerran kuulit sanan jats ja koska se, kun tämä kipinä sinuun iskeytyi? No se oli kai niin, että ensimmäisiä kertoja kuuntelin Oulunkylän Pikkukoskella, johon toi Ingmar Englundin bändi tuli, ja sehän oli sellainen koululaisbändi, missä oli näitä ruotsinkielisiä kavereita soittamassa, ja kun se oli niin lähellä siinä meitä, missä asuimme, niin menin sinne kuuntelemaan, ja siellä kuuntelin, kun kaverit vähän improvisoi, ja ne soitti näitä amerikkalaisia standardeja. Minäs vuonna tämä oli? No tämä oli kai siinä just ennen sotaa, 38-39. No ketä siellä, kun puhut improvisoinnista, niin ketä siellä sitten oli, jotka jo kykenivät tähän? No Ingmar oli, ja sitten oli näitä, tämä Bruce Hanen isä. Ahaa, perheorkesteri. Oli joo, hän oli trumpetistina siinä, ja mä en muista sitten ketä, mutta nämä 2 kaveria mä tunsin siitä. Ja sitten vähän sen jälkeen niin opin tuntemaan oikein hyvän kitaristin, tämän Boris Levastin niminen kaveri, joka oli oikein mainio kitaristi ja radiosähköttäjä, hän oli tuolla postissa töissä. Ja hänen kanssa alettiin sitten kuuntelemaan, ja sitten hän tietysti toi, kun sota syttyi, niin istuimme iltoja ja öitä. Kun hän oli radisti, niin hän löysi kaikki asemat. Me kuunneltiin BBC:tä ja mitä kaikkea, sitten tietysti Ruotsista Ture Erlingiä ja näitä bändejä.
Kerropas vähän vielä näistä alkuajoista, että miten se kaikki sitten oikein lähti käyntiin, että hiukan tuollainen seikkaperäisempi, olisi hauska kuulla niin kuin ihan seikkaperäinen selostus siitä, kuinka tämä sinun urasi oikein sitten käynnistyi. No sitten me kuultiin, että se oli kai 41, kuultiin, että siellä vanhassa Cotton Clubissa oli semmoinen tanssikoulu. Ja siellä soitti näitä helsinkiläisiä kavereita, just niin kuin Furmanin Jaska ja Sundgrenin Böke ja Katz, Häkä Katz. Mm-hmm. Ja tämän Levastin kanssa me lähdettiin sitten yhtenä iltana sinne tanssikouluun katsomaan ja kysyttiin, päästäänkö lisää. Me oltaisiin haluttu kuunnella vähän näitä. Ja sitten kato, tanssiminen oli kielletty, mutta tanssin opetus ei ollut kielletty. Niin että siellä opetettiin ihmisiä mukaan tanssimaan. Ja siellä oli sitten elämää, musiikki oli, ja siellä levyjäkin tietysti. Ja siellä oli sitten väliajalla aina näitä jatslevyjä, Count Basien ja mitä kaikkia, Jimmy Lunceforda ja näitä. Ja siellä me sitten tutustuttiin näihin kavereihin. Ja siellä tarvittiin sitten, me perustettiin sitten bändi siitä. Ja esiinnyttiinkin vielä, muistaakseni, samana vuonna tuolla Veljeshovissa. Mulla on muistaakseni vielä valokuvakin siitä kokoonpanosta. Ja siellä soitti, silloin me, kun Ulle soitti bassoa, niin mä joudun sitten soittamaan pianoa siellä. Mä en ollut silloin vielä oikein alkanutko soittamaan bassoa. Aha. Vaan myöhemmin, kun hän ei sitten enää välittänyt. Ja se basso oli siellä meillä. Minä sitten vähän sitä aina kokeilin. Ja sitten jossain vaiheessa Sundgrenin Böke ja nämä kaverit tarvitsi sitten basistia. Ja ne pyysi mua sitten mukaan, mä sanoin, että en minä ole soittanut sitä bassoa. No, tule nyt vaan ja ota se basso mukaan. Ja sitten me soitettiin se yksi ilta. Minä nyt yritin rämpiä siinä mukana. Kyllähän mä tietysti osasin ne soinut ja ne kappaleet, ettei se siitä kiinni ollut. Mutta sehän oli outoa tuollainen ja kädet oli ja sormet kipeät. Rakkoja. Joo, mutta sitten se jäi sitten vähäksi aikaa ja se koko touhu. Ennen kuin Ingmar Englund soitti tässä kerran ja sanoi, että Veljeshoviin perustetaan big bandi viihdyttämään näitä lomalla olevia sotilaita. Siellä oli sitten sellainen swing-ilta joka maanantai. Niin hän sanoi, että jos mä lähtisin sinne soittamaan, niin mä sanoin sitten, että en mä soita niin hyvin bassoa, että siellä on sovitukset ja kaikki tällaiset. Niin. Sanoin, että tulee nyt vaan tänne ensimmäisiin harjoituksiin. Sitten mä menin sinne katsomaan ja sitten tuli kova hätä puhua isän kanssa, joka oli basisti, kai tuubisti. Mä sanoin, ne löi mulle nimittäin sieltä mapin kouraa. Ja mä sanoin, että en mä näistä mitään tiedä. Tietysti sitten oli soinut. Että mä sanoin, että jos mä saan nämä kitarastemmat, niin niistä mä soitan kyllä. Mutta sitten sanoin, että ei, että hän soittaa niistä, niin ota nyt toi ja katsele vähän sitä, että meillä on viikon kuluttua sitten ensimmäinen harjoituspäivällä ja sitten illalla esiintyminen. Sitten mä lähdin kotiin ja se mapin kanssa sanoi isälle, että mulla nyt tarvitsisi vähän apua, niin silloin isä nauroi ja sanoi, että mä sanoin sulle jo pikkupoikana, kyllä se eteen tulee. Kyllä niin isiä kannattaa aina kuunnella. Joo kyllä, ja sitten me otettiin, se sanoi, avannut se mappi sitten, eihän hän oli tavallinen sellainen, joka soitti valsseja ja tällaista
mutta kun kertaan nuotit osasi, niin mä muistan, että ensimmäinen kappale siinä mapissa oli Johnson Rag. Mm-hmm. Ja mä heti kysyin, mikä ääni toi on ja mikä ääni toi on ja mikä ääni toi on. Ja sitten sitä sitten jankutettiin sen viikon, että mä jotain tiesin seuraavana maanantaina, mutta sen jälkeen mä soitinkin Lauri Nissiselle, joka oli kaupunginorkesterin basson soittaja, ja kysyin, että pääsinkö tunnille, ja hän otti, ja siitä se sitten lähti käyntiin. Tämä Nissinenhän oli konserttimuusikko. Miten se kävi sitten tämän jazz-asian kanssa? Mehän sellaisen klassisen pohjalla hän opetti Jousella tietysti ja kaikki nämä, mitä nuotin lukuun ja kaikkiin tällaisiin kuuluu. Että nämä kaikki jazz-touhut, ne on kyllä niin kuin itse opiskeltua. Kuinka kauan sä muuten kävit hänen luona? Kyllä mä monta vuotta kävin. Hän oli oikein mukava kaveri ja pyysi monta kertaa sinne operan monttuun, mutta en mä viitsinyt sinne mennä. Mulla oli jo niin paljon keikkoja, että siihen aikaan ei Helsingissä monta basistia ollut, niin että kyllä töitä riitti. Että me enimmäkseen Maukka Maunulan kanssa hoidettiin nämä levytykset. Mä muistan, kun Maukka hyvin humoristisena kerran juteltiin, kun tavattiin jossain paikassa, niin mä sanoin, että oletko kuullut sitä ja sitä basistia, että mä näin sen tuolla yhdessä äänityksessä. Ai mikä basisti? Ei, se selän täytyy syödä pois. Eihän se, kun me huolitaan nämä keikat tässä kaksistaan. Sen jälkeen, kun Maukasta tuli Muusikkojen liiton järjestösihteeri, niin hän ei varmaankaan enää näitä fraaseja kyllä heitä. Ei, no se nyt oli vaan sellainen. Totta kai huuli. Joo. Maukka oli hyvin hauska kaveri. Ei mikään jatsmies kylläkään. No eihän. Se oli semmoista, sä ajattelee, niin kun, jos te kaksi hoiditte levytykset, niin siinä kai meni jakokin sitten niin, että jos riitti tämä tup-tup-tyyli, niin silloin se oli Maukka, ja sitten jos piti soittaa Walking ja niin silloin olit siinä kuvassa. Joo. Sä mainitsit äsken nämä tanssikoulut. Se oli siis tavallaan niin kuin laillistettua nurkkatanssia. No se oli joo, siellä kävi ne helsinkiläiset nuoret, jotka ei ollut vielä joutunut armeijaan. Ja tietysti sitten kun ne oli armeijassa ja pääsi lomalle, niin ne tulivat sinne. Ja se nyt oli sellaista jammaamista siellä vaan, että ei siellä, jos joku halusi opetusta, niin opettaja oli paikalla, mutta se oli sellainen keidas niin kuin nuorisolle. Ja siellä soitettiin näitä swing-standardeja. Ihan standardeja, joo. Ketäs muita siellä oli? Mä palaan kohta tuohon Boris Levastiin, mutta ketä muita siellä oli? Sä mainitsit Jaakko Vuorman eli Furmanin, joo, ja sitten veljesi Ulle ja Häkä Kats. Soittiko Häkä jo silloin Elkeä vai ei silloin tainnut olla vielä? Ei se kai vielä silloin komppas vaan ennen kuin Ja sitten tällaisia tietysti tällaisia sooloja, missä oli vain soinut. Ketäs muita? Ja sitten siellä oli tuo Furmanin Saku, soitti trumpettia aivan. Ja Lachmanin Kusi soitti pasunaa. Ja siellä oli joskus tämä Kalvi Hartti, vaikka hänellä oli kai hän kuului toiseen ryhmään kyllä, mutta sitten oli tuo Nisse Westerlund. Jaa, tunnet. Joo, kyllä. Hyvä pianisti. Joo, ja soittaa vielä. Oikein jatsmies. Niin tämän kanssa, näiden kavereiden kanssa me soitettiin ihan siihen saakka, kun vuonna 1945, kun oli ensimmäiset orkesterikilpailut, niin silloin me voitettiin siellä Balderin salissa. Jaa. Musta Nissen, semmoisen legendan Nissestä, että hän hankki Ruotsista
hatun, jossa oli 14 senttiä leveät liedot. Joo, jotain tällaista. Ja sitten hän aina näytti sitä vaaksaa sormillaan, että sieltä hatun liedon leveyttä ja sanoi, että ei mikään hiki ja titaa. Joo. Sieltä kai on lähtöisin tämä. Joo. Sä mainitsit, että se kuuluu eri ryhmään. Mä oon joskus tehnyt tämmöisen sukupuun suomalaisen jatsin alkuajoilta. Ja täällä tuo hartti on norssilaisten yhteydessä aivan omanaan. Että kyllä se ilmeisesti sitten niin on, että hän ei lukeutunut, koska te olette taas Jaakko Vuormaa ja Lindströmiläiset, niin. On mulla täällä merkitty, josta sitten lähdetään Onni Gideonin bändiin ja sieltä taas sinun omaan Erik Lindströmiin, että se kai menee ihan oikein. Ja sieltä haarautuu sitten Matti Viljanen, jolla oli myöskin oma bändinsä ja sitä ennen jo Ulle Lindströmin orkesteri. Ja tuolta Norssista lähtee sitten Jorma Veneskoski ja Olli Häme, ja se hartti jää siihen väliin. Ja tuolta aikaisemmilta ajoilta, niin jos täällä on nyt tämä Andania-orkesteri on ekana, sieltä tulee Öyseen Malmsteen ja Rytmipojat, sitten semmoinen Levytysammattilaiset ja Rytmi Swing-orkesteri, joka oli niin kuin levymerkin bändi, ja sieltä esimerkiksi Olavi Koskela ja niin edespäin. Ja sitten siellä on Ramblers, joka lähtee myöskin liikkeelle tuolta Klaus Salmen johdolla ja Bruno Laakon Lepakot. Ja nämä kaikki vievät tänne Levytysammattilaisiin. Ramblersista syntyy aikanaan sitten Erkki Aho, josta juohtuu sitten Ossi Aalto. No, kyllä. Ossi Aallon orkesteri, että kai tämä suurin piirtein paikkansa pitää. Kyllä, pitää. Palataan sitten siihen Boris Levastiin. Mä sain aikanaan hänestä hyvin mairittelevan lausunnon ja kerrotaan hänen jo opettaneen toisia kitaristeja, että älkää pelkästään purkako sointuja ja plaratko niitä, vaan tehkää jokaisesta soolosta omaa melodiaa. Joo, hän oli hyvin, hyvin musikaalinen ja sellainen sointuspesialisti ja hänellä oli ihan oma tyyli soittaa sitä kitaraa. Ja soittiko hän niin kuin Django Reinhardt? Tyyppisesti, siis joo, kylmällä kitaralla sooloja. Joo, kyllä. No, oliko hän niin kuin ensimmäinen tämän lajin kitaristi? No, olihan Ingmar jo soittanut aikaisemmin jo ennen sotia. Aivan totta. Ja sitten Viljo Immonen tietysti, joka oli jo ennenkin Ingmaria. Sitten sinähän olit koko sodan ajan täällä Helsingissä, eikö totta? Joo, minustahan piti tulla, tai olin töissä Uuden Suomen kirjapainossa latojen oppilaana, ja minusta piti tulla latoja sinne, koska mun serkku oli siellä töissä. Ja sodan aikana sitten olin palokunnassa päivisin ja öisin soittamassa. Ei kun öisin, tekemässä Uutta Suomea. Joo, että mä olin kyllä täystyöllistynyt. No, minkälaista se sodan aikainen jazz-elämä sitten oli? Ne veteraanit, jotka olivat sitten siellä jossakin, niin niiltähän tämä homma hävisi lähestulkoon tyystin, että ilmeisesti kuulivat sitä vaan täällä veljeshovissa. Mutta tehän jatkoitte, jos mä muistan oikein, niin koko sodan ajan. Ja silloinhan tuli tämä Jam-lehti. Jam-lehti, joo. Kyllä me olihan tämä kaikennäköisiä yksityisiä juhlia, missä saattoi soittaa. Sen mä muistan, että sellainen yksityiskohta, kun oli välirauha. Ja silloin aukesi muistaakseni taas tämä Rion tanssipalatsi. Josta sitten tuli elokuvateatteri Aloha, joka oli ollut eduskunnan salina. Niin siellä soitti sitten muistaakseni, oliko se Erkki Ahon orkesteri. Ja minä kun olin illalla ja yöllä töissä, niin viimeiset uutiset piti hakea sitten Suomen tietotoimistosta siinä 12 aikaa. Ja mä olin aina vapaaehtoinen hakemaan niitä. Mä halusin päästä kaupungille
Samalla mä menin omaan sattumaan. Sanoin, että mä tulin hakemaan uutisia ja ne sanoi, joo, tossa ne on, että niillä on kiire, niin mä kiersin sitten Rion kautta ja menin sinne eteeseen seisomaan vähäksi aikaa ja kuuntelin, kun bändi soitti. Sitten kun mä tulin takaisin, niin pomo siellä huusi, että missä sä oot oikein luuhannut, että lehti pitäisi saada valmiiksi, että sulla on tärkeimmät uutiset. Mä sanoin, että mä myöhästyn vähän, että mä sain odottaa niitä uutisia. Mä kävin illalla kuuntelemassa, kun kaverit soitti. Jats veti voiton niin. Tärkeistä uutisista. Ja siihen aikaan oli todella tärkeitä uutisia. Joo, mä muistan yhdenkin tapauksen vielä, että mä kävin ihan nuorena, just ennen sotia, niin noin Lepakossa. Mutta mä olin jo vielä niin nuori, ettei ne päästänyt mua sisään. Seison eteisessä ja kuuntelin, kun Bruno Laakon bändi soitti. Tämä Lepakko oli ihan eri kuin se tämän päivän Lepakko. Joo, kyllä se oli tuossa Kaisaniemen kadulla. Niin. Mikä metro se nyt on vai mikä se on? Ja miltä se Bruno Laakon bändi tuntui sun korvaasi? No kyllä se oli sitten jo, ettei se ole sitä tavallista dallapeita, vaan siinähän oli jo meininkiä silloin. Ja mites mennään vähän taas taaksepäin sinne alkuaikoihin, niin kun tämä musiikki-innostus heräsi ja isäsi huomasi, että sä olet kallistumassa jatsin puolelle. Jatsillahan oli silloin aikamoinen vastustus yleensä muusikkopiireissä, varsinkin improvisoinnilla, jota pidettiin väärin soittamiseen. Miten teillä kotona tämä asia? No joo, ja kyllähän ihmetteli sitä, ja että miksi mä alan tällaista soittamaan ja kuuntelemaan. Kyllä siitä otettiin monta kertaa niin kuin yhteen sillä lailla. Ja me soitettiin paljon yhdessä hänen kanssaan ja mä vaihdoin vähän sointua, niin siihen se kävi aina kiinni. Joo. Mutta ei kuitenkaan hän ei asettanut tehdä tästä mitään periaatekysymystä. Ei, kyllä ei. Ja yleensä toi säveltäminenkin lähti juuri hänen kautta, jos sä haluat kuulla, niin mä kerron, kun tämä Klaus Salmi niin. Oli silloin Fatsalilla tällainen tuotantopäällikkö. Ja hän sanoi, että sun isäs kun on säveltänyt, tuo joskus jotain sun isän sävellyksiä tänne, niin katsotaan, että voidaanko niitä levyttää. No. Ja sitten mä sitten toin hänelle niitä ja jokunen niistä levytettiinkin silloin. Mutta hän huomautti sitten siinä niin, että on tainnut toi omena putoa liian kauas puusta, että eihän sinusta taida olla mihinkään. Että niin silloin mun alkoi vähän niin kuin sappi kiehumaan, että kyllä mun täytyykään näyttää, että jotain. Ja se sanoi, että jos sulla on jotain sitten, niin tuo sinäkin tänne näin. Mutta hänhän oli sitten jo lopettanut, kun minä aloin sitten kirjoittaa. Koska sä oot kirjoittanut ensimmäisen sävellyksen, joka on levytetty? No se oli silloin, kun Skandia perustettiin, muistaakseni. 50-luvulla? Joo. Et mitään iskelmiäkään eikä semmoista ollut ennen sitä? Ei. Paitsi pikkupoikana. Mä justiin olin tässä haastateltavana ja kerroin sen jutun, kun isä ja äiti lähti aamulla pois ja mulla oli kauhea flunssa eikä päässyt kouluun. Niin ne sanoi, että koita nyt pärjää siellä sängyssä nämä tunnit, kun me ollaan pois. Ja mä sanoin, mitä mä teen sit oikein, niin isä antoi viulun kouraan ja sanoi, että tee sille jotain. Ja että kun minä tulen kotiin töistä, niin silloin täytyy olla jonkunlainen sävellys valmiina. Ahaa. Ja sitten kyllä se oli sitten, kun hän tuli iltapäivällä kotiin, niin mä sitten soitin hänelle. Ja kai mä sain pari laputusta olalle. Muistatko vielä, minkälainen sävellys se oli? No ei oikeastaan, mutta kyllä mä jotain muistan, mutta ei sen mistään kai kotoisin niin ole. Kun tuo koululaistoiminta oli aika vilkasta silloin sodan aikana ja te perustitte tuon, tai olitko sinä mukana perustamassa sitä JAM-lehteä?
Ei, sehän oli toi se oli vuorona. Mutta voin kertoa sulle, että yhtenä päivänä tässä kun me muutettiin tänne ja silloin löytyy kaikkia tavaraa, niin mulla on Jamlehden osakkeita. Aha. Ne löytyi sieltä, että mä olin ostanut tuota noin, osan niistä osakkeista. Oliko se onnin idea, niin jotain tällaista. Että mä yksi päivä tässä sanonkin Jaakolle, kun tapasin, että jos sä haluat sun, tai jos perustetaan jonkunlainen museo tai jotain, niin kuin musiikkimuseo tai jotain, niin mä voisin antaa ne osakepaperit sinne. Pistää raameen. Joo, kyllä. Jaakolla ei ollut enää jäljellä niitä. Ei muistaakseni, ei. Hän oli kovin kiinnostunut justiin niistä. Joo. No me voidaan jutella sitten Jaakon kanssa aikanaan siitä puolesta. Niin. Miten tuota, nämä sekoittu sitten nämä, tästä ehtii tulla vaan tämä kysymys. Tai oikeastaan annetaan tämän mennä nyt ja mä aloitan alusta. Tämä on Erik Lindström haastattelun kolmas nauha. Erik Lindström haastattelun kolmas nauha. Mihinkäs me jäimmekään, Erik, äsken? Joo, mä muistaisin. Näihin sävellyksiin me palaamme sitten vähän myöhemmin. Nyt ollaan siis ohitettu sitten sota ja jollei sulla ollut mitään, oliko sulla vielä jotain muistoja niin kuin sodan aikaisesta jatsin soitosta? No ei muuta kuin mehän käytiin kyllä joskus näissä sotasairaalassa ja tällaisissa esiintymässä ja muutenkin. Mutta eihän niissä justiin jatsia soitettu. Muuten, kun sähän olit silloin Ruotsin kansalainen. Joo. Kävitkö usein Lahden takana ja minkälaista se jatsielämä siellä oli? Toitko sieltä virikkeitä? No, en mä paljon ehtinyt käydä. Mä kävin vaan ihan joskus. Silloin kun oli ne kauheat pommitukset, niin vein isän sinne pariksi kolmeksi kuukaudeksi muistaakseni, että mä jätin vaan hänet sinne ja tulin takaisin. Sä et sitten tuonut sieltä nuotteja eikä levyjä eikä mitään sodan aikana? Ei. No levyjä ehkä joo, jotain tällaista. Luuletko, että tuosta Ruotsin ajasta olisi niin jotain, oliko sillä Ruotsin ajalla jotain merkitystä suomalaisen jatsin kehittymiselle? No mikä oli Ruotsin merkitys ylimalkaan silloin alussa? No kyllä se on ollut aika huomattava. Ja muistan, että sodan aikana täällä messuhallissa, kun oli näitä asemiesiltoja, niin siellähän kävi paljon ruotsalaisia esiintyjiä, tämä Lillebror Söderlund ja Alice Babs kävi täällä ja olisiko se ollut jotain muitakin vielä ja heidän säestäjinään oli aina ruotsalaisia jatsmuusikkoja ja niihin me otettiin yhteyttä. Samaten kun ootko kuullut näistä eestiläisistä muusikoista, jotka tuli veneellä yli tuosta, niin kerran käveltiin tuossa poikien kanssa, se oli sellainen sunnuntai-iltapäivä. Mikä vuosi on menossa? No se olisikohan ollut 43 tai jotain tällaista, 43-44. Ja tuossa Aleksilla käveli nuoria poikia ja puhuvat eestiä ja sitten alettiin juttelemaan heidän kanssaan, ne oli kaikki muusikoita. Ja ne oli lähtenyt sieltä veneellä. Ja heti sanottiin sit siinä niin, että he nyt lähdetään katsomaan, että mitä osaatte. Ja mentiin veljeshoviin päivällä, se oli suljettu silloin. Ja haettiin vahtimestaria ja kysyttiin, että tuossa avaa ovia vähän meille, että meillä on tässä näitä eestiläisiä muusikkoja. Siinä oli
yksi tenoristi ja sitten tämä viulunsoittaja. Boris Kuhn. Joo, nykyinen Kuno Laren. Hänet mä tapaan usein New Yorkissa, jos menen New Yorkiin, niin hän on ihan upporikas kaveri. Ja sitten siinä oli yksi kitaristi ja sitten yksi basunisti. Ja tämä tenoristi oli oikein hyvä jazzmuusikko ja hän on Tukholman kaupungin pääarkkitehti tänä päivänä. Ja hänetkin on tavannut joskus kadulla Tukholmassa. Ja sitten tämä viulunsoittaja asui New Yorkissa ja sitten heillä oli yksi tällainen laulusolisti, sellainen, niin kuin sanottiin, crooneri ennen vanhaan. Ja hän oli jollain lailla sukua, muistaakseni, presidentille siellä. Ja ne kaikki sitten lähti viimeisellä laivalla, muistaakseni, kun sota loppui, niin he pääsivät sitten Ruotsin puolelle. Ja ketkä sitten siitä jatkoi. Mutta ne oli hyviä muusikkoja. Että kaikki tällaiset teki sen, että sitä oppi soittamaan toisten kanssa ja sai vaikutteita kaikista. Ja muistaakseni joku sellainen levykin olemassa, missä tämä viulunsoittaja soittaa. Joo, se on hän on soittanut Jaakko Vuormaan bändissä, jossa oli Saku ja sitten Ville Virtanen. Joo, ja silloin me tehtiin se levy. Sinä ja sä soit hanuria siinä. No joo, ei siellä riittänyt muita soittimia. Ja Ulle on soittanut siinä bassoa ja häkä kitaraa ja Jaska tietysti itse rumpuja. Joo. Sillä lailla se oli kansainvälistä jo tuolla aikaa. Niin, ja sitten ne ruotsalaiset kun kävi täällä, niin heidän kanssa sitten ja myöskin jammattiin päivisin, kun ne esiintyi jossain illalla. Mistähän nämä virolaiset oli nämä jazz-vaikutteet saanut? Hehän asuivat tässä saksalaisessa, tai elivät saksalaisessa kulttuuripiirissä. Joo, mutta ennen sotiaan siellä oli paljon amerikkalaista musiikkia esitettiin. Niin kyllä osassa tiesi kaikki nämä, mitä Amerikassa oli tapahtunut. Just. No sitten siirrytään nyt oikein tosissaan sinne sodan jälkeiseen aikaan. Ja kerros nyt vähän, minkälaisella mielellä jazzmuusikot ottivat vastaan tämän sodan päättymisen ja siitä seuranneen tietyn asteisen olojen vapautumisen ja vakiintumisen. No tietysti sitten kun tämä tanssikielto peruutettiin, niin sittenhän näitä orkestereita alettiin sitten perustamaan ja niitähän oli hirveästi sitä työtä. Mä muistan, kun oli niitä iltamia, missä oli tunnin tanssit. Niin mä olin muistaakseni ensimmäisessä mukana soittamassa tässä Hämiksellä, että kun siellä oli niin hirvittävä jono, että kun ohjelma oli ohi, niin vielä oli ihmisiä jonossa, kun ei ollut edes nähnyt ohjelmaa, ne halusivat vaan tulla tanssimaan. Ja niitä järjestettiin sitten Natsalla ja Hämiksellä ja sitten tässä vanhassa suojeluskuntatalossa tässä Hesperin kadulla ja Natsalla. Ja mä muistan, kun me Jaakon poikien kanssakin, niin me ehdittiin soittaa 3 tunnin keikkaa, koska ne aloitti monet niin aikaisin, koska oli se tunti ohjelmaa ja tunti tanssia, niin jos ne kuulin 7 aikaa alkoi, niin oli tunnin ohjelma, niin me oltiin jo ensimmäisellä keikalla 8-9 ja sitten toisessa paikkaa oli 10:15. Piti olla 15:09, koska siellä oli alkanut 8:09. Niin me juostiin kuin mielipuolet paikasta toiseen ja noin. Siinäkin käytettiin vähän hyväksi tätä, että väki ehti niin parhaassa tapauksessa 2:00. Joo, ja sitten bändejä ei ollut niin monta, kyllä töitä riitti. Onko nyt niin, että tämä ammattilaispoppo, eli se mikä lähti sieltä Eugen Malmsteenista ja tuli sitten Toivo Kärkeä pitkin tänne rytmiorkesteriin ja levytyssessioihin, niin eivätkö he halunneet sitten olla mukana näissä tunnin tansseissa vai? Kyllä kai niitäkin oli. Kyllä minäkin
olin soittamassa sitten erilaisissa bändeissä. Nehän oli kaikki sellaisia pick-up-bändejä, ettei koskaan tiennyt, kuka soitti missäkin bändissä. No tämä oli semmoinen vaihe, jolloin tanssimuusikolla oli todella kysyntää. Kuinka yleisö sieti jatsmusiikin näissä tunnin tansseissa? No, eihän. Ne oli vaan tyytyväisiä varmaan, kunhan jotain soitettiin, että he sai purkaa itsensä siihen tanssiin. Oliko näillä paikoilla jotain eroa esimerkiksi Työväentalon ja Natsan tai Hämiksen välillä? Oliko niissä eroa siinä suhtautumisessa? No kyllä, kai niissä sentään vähän oli. En minä nyt muista, enkä niin välittänyt sitä. Se oli pääasia, että soitettiin se keikka pois. Silloin mä juttelin Risto Järvion kanssa tässä joku päivä näistä asioista ja hän sanoi, että levytykset tehtiin ja filmimusiikit tehtiin yöllä ja että niissä käytettiin joskus myöskin jatsia niin kuin näissä filmeissä. Satuitko tämmöisiin mukaan? Kyllä, minä olen ollut monessakin näissä filmeissä. Muistan kerrankin, kun joku filmi oli tehty valmiiksi ja sitten unohdettu kokonaan musiikki. Ja sitten kerättiin sellainen porukka tekemään sitä musiikkia konservatorioon. Ja se oli Viljasen Matti, jolla oli annettu tehtäväksi tämän musiikin. Ja muistan vielä, kun ne reikelöi kaikki ovet, että kun se alkoi 6 aikaa illalla, niin vai mitä se nyt alkoi sitten soittaa, niin ettei kukaan päässyt lähtemään kotiin, niin kaikki ovet oli suljettu ja aina 2-3 tunnin kuluttua sinne tuotiin sitten ruokaa ja juomia. Ja kyllä mä muistan, että vielä joku kylä kai pääsi häipymään sieltä. Ja sitten kun kello alkoi olla, mä muistaakseni päästiin seuraavana päivänä kello 12 pois. Ja sitten toisia kamereita väsytti niin, että kun piti olla hiljaisuus ja ensimmäinen otto, niin kuului jostain penkkien välistä kuorsausta. Niin täytyy mennä herättää kamerit. Olen nyt hiljaa sillä aikaa, kun otetaan. Nehän on sellaisia parinkymmenen sekunnin joskus pätkiä ja efektimusiikkia. Kyllä sitä muusikko moneen joutuisi. Tämähän oli ihan selvä vankila. Näin oli. Vankilafiilis. Joo, ruokaa tuotiin jostain luukusta sisään. Joo, kunhan ei vaan soittajia päästetty pois. Joo, se taisi olla sitten niin kuin taloudellisestikin kovaa aikaa, kun yötäpäivää piti soittaa. Joo, kyllä mä oon ollut 4 studiossa yhtenäkin päivänä. 4 studiossa soitettiin. Oli levystudio, oli radio, oli filmi. Ja sitten vielä illalla piti mennä Espilään hommiin siinä 40. Tässä oli 48 tai jotain sellaista. Mutta 46, sen jälkeen, 45 me voitettiin se orkesterikilpailu, mutta 46 mä siirryin sitten Ossi Aallon Big Bandiin. Soititko bassoa siellä? Mä soitin bassoa jo ja soitin 3 vuotta siellä. Siltä varalta, että tuo Ossi ei päästäisi puheelleen, niin kerropa siitä Big Bandista vähän tarkemmin. No se oli 14 miehinen bändi. Siellä oli oliko se 4 vai 5 fonia ja 5 brassia ja 4 komppia. Joo, 5 ja komppia. Se oli hyvä bändi ja siinä tehtiin kovasti työtä sen eteen. Siellä istui Ossi Runne ja Granfeldin Pave ja Leo Kähkönen ja Pontso Flurström ja Seppo Hovin isä Onni Hovi soitti baritonia. Ja muistan, kun me ensimmäisellä ulkomaan matkalla vuonna 1946 lähdettiin sinne sillapuvut päällä ja soitettiin Tivolissa ja siellä Tukholmassa viikon vai pari, mitä se oli. Ja meidän piti vaan soittaa estradilla ihmisille ja sitten säästää
paikalliset tai ne taiteilijat, mitkä siellä oli. Ja ensimmäisenä sinne tuli tanssipari, joka tanssi Schubertin keskeneräisen Homolin sinfonian. Kokonaan. Alun jotain siitä. Ne sanoi, että pärjätekö te pojat tällaisella kanssa, kun orkesteri ilmestyi eturiviin 5 viulua ja pianisti soitti huilua ja mitä siinä oli kaikki, niin kyllä me se selvitettiin. Ja muistaakseni vielä siinä tanssilavalla soitti Ture Jederbyn sekstetti, niin ne tuli siihen sitten seisomaan ja katselemaan, kun tämä Ossi Aallon bändi soitti, niin ne meni, siinä oli 2 Tivolia vierekkäin, tämä Jederby meni sinne toiselle puolelle, missä Seymour Östervallin bändi sanoi, tulkaas pojat kuuntelee, kuinka bändi pitää soida ja että mitä ammattimuusikkoja siellä on, että nehän soittaa mitä vaan, että hänellä oli big bändi siellä toisella puolella, sanoi, että pärjäättekö te ne soittaa näitä ohjelmista, mitä nämä suomalaiset kaverit soittaa. Se on muuten erittäin suuri sääli, että tästä bändistä en tiedä ainakaan löytyneen yhtään taltiota. Ei. Tämä on Erik Lindström haastattelun 4. nauha. No se oli varmasti komeata olla suomalainen siellä tämmöisten kehujen jälkeen. Joo, ja sitten mehän kierrettiin sitten, tämä oli 46, ja sitten 47 ja 48 me sitten kierrettiin kuukauden, vai mitä se oli, näissä kansanpuistoissa. Mutta siitä Tivoli-hommasta, niin sitten kun tämä Jederby tuli juttelemaan ja meidän kanssa noin, niin sitten mä tykkäsin, että hän oli se, kun hän oli pomo noin siinä bändissä, niin hän oli aika laiska. Se tuli aina sanomaan mulle, että kuule, viitit sen soittaa mun edestä vähän aikaa tuossa bändissä, että mulla on taas jotain juttua johtajan kanssa sellaisia. Ja minä kävin sitten, ja se oli kyllä hyvä oppia, koska bändissä soitti Domnerus ja Roffe Eriksson ja sitten muistaakseni joku Hasse Eriksson soitti pianoa. Ja sitten sellainen kuuluisa pianisti ja klassikko kuin Julius Jakobsen soitti basunaa. Ja hän oli kai tullut Tanskasta Ruotsiin, oliko hän tullut pakolaisena tai muuttanut sieltä vaan. Ja sitten mä en muista mikä sen, oliko se Stubben Kalino vai kuka tää oli, tää rumpali. Ja mä soitin sitä aina pari tuntia illassa siinä. Ja se oli kyllä hyvä oppia tällaisten kavereiden kanssa. Ja sitten nämä kaverit tuli, kun me pidettiin sitten harjoituksia päivisin, vaan noin omaksi iloksi, että bändin kanssa me hommattiin ihan uusi repertuari bändille, niin Roffe ja sitten tämä Domppanen, ne tuli sitten meidän harjoituksiin päivällä vaivautuvat sinne selostamaan vähän näille kavereille kaikennäköisiä jakoja ja tällaisia, koska minä hoidin sitä kyllä, mutta eihän ne minua uskonut, kun on yksi oman bändin kavereita. Niin, mutta sitten Ossihan pitikin puhuttelun vielä sanoa, että no nyt te huomaatte, että ne selostaa ihan samat asiat kuin Eki on selostanut teille jo pitkin meidän omia harjoituksia. Kukaan ei ole profeetta omalla. No ei. No sehän oli hieno juttu, että työn ohessa sai sitten tämmöistä opetusta ja valaistusta asiaan. Joo. Olitko muuten kuulemassa Domppania nyt, kun hän oli täällä Juliuksessa? En ollut, en. Hän soitti erittäin hyvin, tosin hyvin varovasti ja vähän niin kuin ylisiististi, mutta kyllä se vanha hyvä meininki on tallella. Joo, onhan ne ammattilaisia. Nyt ollaan sitten 40-luvun lopulla. Mä luulen, että mä puhun jonkun muun kanssa näistä orkesterikilpailuista. Että jos me mennään sitten näissä muissa asioissa eteenpäin, kun tullaan sinne
50-luvulle, niin alkaa tämmöinen tanssiorkesterijatsin aika. Niin 48 minä menin sitten naimisiin ja sitten Onni Gideonin bändiin. Ketä siinä alkuperäisbändissä silloin soitti? No siellä oli Häkä ja Mape Mustonen, soitti klarinettia ja fonia. Ja sitten Risto Vanari, rumpua. Joo. Ja Onni basso ja minä soitin sitten pianoa. Tai kun me käytiin keikolla, niin eihän tuolla maaseudulla ollut kunnon pianoja, niin silloin mä soitin vibrafonia. Koska hankit ensimmäisen vibran? Ja ensimmäinen vibra muistaakseni oli joskus heti sodan jälkeen, koska ne purki tällaiset viihdytyskiertueorkesterit. Ja lehdessä oli ilmoitukset, että myydään jostain tällaisesta orkesterista soittimia ja muun muassa tämä vibrafoni. Oliko se ruotsalainen master vai? Ei, se oli kyllä ihan, en mä muista enää mikähän se oli. Se oli kai jo ennen sotia kai hommattu tänne. Ja sitten sitä mentiin ostamaan ja ei siinä ollut koteloa eikä mitään. Ja sitten työnnettiin se jollain lailla tuonne asemalle ja nostettiin se niin sanottuun konduktöörivaunuun, niin kuin ennen vanhaa oli perässä. Ja tultiin Oulunkylän asemalle ja tämän storin mä usein aina kerron, että ja sitten alettiin sitä työntämään sitten raitia pitkin kotia ja lapset kun näki tällaisen ihmeellisen vekotimen, niin ne huusi, että hei, tulkaas katsoa, Oulunkylään tulee uusi hammaslääkäri. Että sai alkunsa ja sitä mä aloin sitten harjoittelemaan, mutta eihän täällä ollut ketään, joka olisi antanut tunteja, vaan sitten kuuntelin levyjä ja sitten itse sitten harjoittelin sitä. Se oli sitten myöhemmin, siitä tuli tämmöinen lähes vakiosoitin silloin, kun Shearing musiikki. Joo, silloin 50-luvulla ja just vähän ennen sitä. Niin. Sellainen oli, ne Shearing kokoonpano oli niin yleinen, että tuolla ylioppilastalon kerroksissa, uuden kerroksissa, niin joka puolella, joka paikassa soitti samanlainen bändi, samoja biisejä. Siellä ei ole paljon mieltä vaihtaa, ainoastaan Halenin veljekset siellä niin. Katolla. Pistekse. Niin. Joo, pannaanpa vähäksi aikaa kiinni, että maestro saa puhua puhelussa. Joo. No. Tämä puhelin häiritsee aina noin silloin tällöin. Se oli entinen mun basisti Sam Skurnik, joka soitti ja lähetti terveisiä. Kiitos. Mitäs Samille vieläkään soittaa? Hän soittaa Lauttasaaren tällaisessa sinfoniabändissä. On luiskahtanut vähän, vähän sivuun näiltä jatsiraiteilta. Kyllä. Hyvä basisti oli aika erinomainen. No mites tätä 50-lukua muuten niin kuin jatsin näkökulmasta kuvailisit? No sehän oli sillä lailla mielenkiintoista, että sai, kun kävi keikoilla, niin sai soittaa mitä halusi. Että ei tarvinnut olla niin iskelmällistä tämä homma, vaan me soitettiin jatsahtavia kappaleita ja kansatanssia. Kunhan muisti soittaa jonkun valssin ja tangon väliin, niin kyllähän kansa oli tyytyväisiä. Ja eikä silloin vielä ollut niin tärkeää, että piti laulaa suomeksi. Vaan. Mm. Ja sittenhän mehän soitettiin vuodesta 1948 50 melkein. Niin me soitin Onnin kanssa ravintola Espilässä arkipäivät ja sitten lauantaita ja sunnuntait. Oltiin sitten keikolla tuolla ja enimmäkseen Kymenlaaksossa niinkin paljon, että sit kirjoitin sen Main Road 7, joka on valtatie 7, joka vie Kotkaan ja Karhulaan ja Haminaan ja tällaisiin. Mutta sitä muistaakseni ei ole kai levytetty muuta kai kuin, olisikohan Teittisen bändi.
levyttänyt sen joskus. Kuka teillä, silloinhan mä olin laulusolisti lähes pakollinen. Kuka teillä oli? Se oli se Viola Talvikki vai? Ei vaan Sinikka Oksanen muistaakseni oli. Ja tuota noin. Kenekäs kanssa Viola Talvikki lauloi? No, hän lauloi Onnin kanssa sen jälkeen, kun minä lähdin pois. Aha, sieltä mä muistin. Niin hän tuli siihen bändiin. Teitte sitten Sinikka Oksasen kanssa mitään taltiota? Ei mitään levytyksiä, mutta radiossa pitäisi olla kyllä. Mä tapasin hänet tässä noin vuosi sitten tai mitä se oli. Ja hän puhui vaan siitä, että kun ei ollut, ei hänestä ole mitään taltioita, paitsi mitä hän on tehnyt radio-ohjelmien, että hänellä on jotain siellä. Täytyy nauhoistosta kysyä. Se olisi ihan mukava saada mukaan. Joo, ja hän sitten lauloi minun bändissäkin pitkän aikaa. Oliko Antero Stenberg, hän mielessä Antero oli Stenberg, joo, ja Kalle Kaartinen ja Vanari. Ja silloin oli muistaakseni myöskin, silloin oli tämä just tämä Skurnikin Sami soitti bassoa. Just, joo. Ja sitten tuli Annala, tuli sen jälkeen. Se olikin hyvä bändi. Sitä monet piti silloin Suomen parhaana bändinä, mutta vaikeahan niitä on tietysti mihinkään, että mitä urheilua ole. Ei. Mutta ehkä varmaan jatsillisin. Joo, Olli Hämeen pojat ehkä nyrvistää, tai lähinnä Eekka Virtanen tai Eki Melakoski ehkä voi nyrvistää tässä kohtaa vähän enäänsä, koska, mutta ne oli niin erilaiset. Ne on ihan tyylillisesti erilaiset bändit. Että. Kerros vielä tästä jatsin vastaanotosta noilla keikoilla. Se on nyt varmasti tämän päivän ihmiselle aika hämmästyttävää. No, parhaitenhan se meni läpi niin kuin tuolla Kymenlaaksossa. Mm-hmm. Mutta ei meillä kyllä mitään asiaa niin kuin Pohjanmaalle ollut, paitsi Vaasa ja Pietarsaari ehkä. Ja Kokkola. Ja Kokkola, missä oli mutta ne oli kyllä muuten. Mä sen muistan, että kun mentiin johonkin tuollaiseen vieraaseen paikkaan, niin kyllä mä pistin sen harmonikan aina siihen estradin eteen, että ne näki, että orkesterissa on harmonikka. Joo. Ja mä muistan, kerran vaan joku tuli puhumaan tuolla Kotkassa, kun ne sitä alkoi vaatimaan, että piti soittaa. Ja kyllähän me soitettiinkin tangoja ja valssia aina väliin. Ne sanoi, että Lindströmin bändi, se on kyllä kumma bändi, että jos ne saa vaan, jos heidät saa vaan soittamaan tällainen tango, niin kyllä ne soittaa hienosti sen tangonkin, mutta että kyllä ne enimmäksi niin kuin haluaisi soittaa tällaista jatsahtavaa. Ja kyllä me oltiin harjoiteltu kaikki nämä tangot oikein kunnolla, koska Anterohan soitti pianoa myöskin, että hän säästi sitten kaikki tangat näin pianolla ja sitten tämä Kalle soitti klarinettia. No tänä päivänähän tango on jo ihan jami musiikkiakin. Joo, minä just hiljakkoin olin kuuntelemassa tätä pariisilaista kvartettia, niin nehän improvisoi ihan jatsin malliin. Joo. Mitenkäs sä sitten koit tämän rautalangan tulon? Sehän oli sitten 60-luvun alkuvuosina, kun se alkoi tulla ja käsittääkseni se aiheutti aika paljon hämmikkiä. No se tietysti se teki sitä ja silloin meidän bändi jo alkoi lopettamaan. Et mä muistan 65 mä lopetin niin kuin tuon kiertämisen. Joo. Ja muistan sen hyvin, koska silloin mä vaihdun mun farmariauton henkilöauton, koska ei tarvinnut enää kuljettaa bändiä. Mm. Ja sitten me soitettiin vielä vuoden Polilla. Ja mehän soitettiin oikeastaan 10 vuotta Polilla. Mm. Ja se yleisö, joka sinne tuli, niin se diggas kyllä siitä.
jatsahtavaa. Ja siellähän oli sitten meillä laulusolistina Reine Rimon ja Arja Tuomarilla. Ja sitten oli jo, bändin oli jo tullut uusia muusikkoja. Siellä oli karjalaisenkin saksofonista. Baritoni. Joo. Hän soitti tenoria. Sitten oli Åke Forsell, ilmeisesti bändiin. Ja Tuomas Kalliala soitti välillä bassoa. Sitten oli Reima Virolainen. Ja sitten tietysti Liikasenekin, kun tuli bändiin, niin silloinhan meillä oli jo vähän sillä lailla iskelmää, että hän sitten soitti joka laulu joskus jonkun kappaleen. Joo. Muistan, että Arjaa ja Ekiä kutsuttiin yleisesti nimellä tyttö ja poika. Niin kai joo. Joo. Ja silloinhan sä ilmeisesti aloit kirjoittaa enemmän. Westerlund julkaisi aika paljon. Tuo Eikka Virtanen oli siellä muistaakseni tuotantopäällikkönä. Ja se oli mun jälkeen, joo. Ja silloin julkaistiin aika paljon siis semmoista iskelmääkin, jossa oli tausta, oli jazzbändin kyllä. Tausta ja niin edespäin. No siis sä lopetit 65 tämän keikkailun. Mihinkäs tämä jazz-into sitten sen jälkeen purkautui? No, sitten vaan enimmäkseen tehtiin sitten radiolähetyksiä ja ollaan sitten tällaisia privaattikeikkoja. Niin sä soitat Jaakko Vuormaan kanssa aina silloin tällöin jossakin vakiopaikoissa. No me ollaan soitettu 30 vuotta ranskalaisella koululla helmikuun ensimmäinen lauantai. Se on traditio jo, jos mikä. Joo. Joo. Se on DDT:n mittainen traditio sitten. Kyllä, joo. Joo, vaihdetaan taas nauhaa, niin tämä on Erik Lindström haastattelun viides nauha. Me jatkamme tuosta äskeistä, me esitän tämän kysymyksen uudelleen. Niin Erik Lindström, sinä lopetit keikkailun vuonna 65 ja sen jälkeen soititte vaan täällä vain, se on väärä sana, mutta siis soititte Polilla jonkin aikaa ja mainitsit tuossa noita kundien nimiäkin, sehän on ollut varmasti hyvä bändi. Entäs sen jälkeen? No sen jälkeen me tuon Helena Siltalan miehen Rolf Rundqvistin kanssa perustettiin se meidän levyyhtiö Findisk. Ja sitähän me pyöritettiin 7-8 vuotta. Niin se aika meni aika paljon siihen ja mä kävin vähän vaan tekemässä studiohommia, noita iskelmien taustoja ja mitä sitten radiojuttuja ja tällaisia silloin tällöin, että alettiin sitten hissunkissun lopettamaan. Mutta sitähän sua on näkynyt Kai Palmanin bändissä tuolla. No joo, me ollaan nyt jokunen vuosi soitettu Lasasen ja Palmanin kanssa ja siinä on Oilingi mukana ja Markku Juhansson ja Sarpila ja tällaisia, että sen verran on yksityisiä keikkoja. Siinäkin on taas kovat nimet, että varmasti svengiä riittää. Joo, kyllä. No mitäs sä arvioisit nyt tätä suomalaisen jatsin nykytilaa? No kyllä, mitä minä seuraan sitä, niin huomaan, että kehitys on valtavaa. Nuoria kavereita tulee koko aika. Ja huomaan, että kaikki on niin kuin paranemaan päin. Ja kyllä ne soittaa niin kuin mennen tullen vanhat herrat, useimmat vanhat herrat ulos. Joo, ajattelee jotain Severi Pyysaloa esimerkiksi. Niin. Joo, ja sitten mä olin tuossa Oulunkylän Big Bandin hyväntekeväisyysjuhlissa ja tässä pari vuotta sitten. Ja se oppilasorkesteri, kun siellä oli, niin pyysi mua tulla sitten Oulunkylään
koska mä oon vanha Ogilvyn kaveri, niin sanoin, että jos mä tulisin niin kuin solistiksi soittaa vibrafonia, niin mä toin sitten pari kolme big band -sovitusta mukana, niin mitä piti soittaa sitten siinä, niin oli kyllä tällainen mieluisa hetki, kun ei tarvinnut selostaa mitään, niin. vaan pojat soitti ne sovitukset siitä heti vaan, paikalta, niin että ei se ollut mitään. Niin siinä huomaa jo. Ja sitten mä käyn aina tuolla Imatran big bandin juhlissa, niin siellähän sen huomaa oikein, missä on niitä oppilasorkestereita ja näitä. Ja ne big band -kilpailut juniorilla ja seniorilla, niin kyllä on hyviä bändiä nyt. Okay, että niille on mukava toimittaa materiaalia ja mä oon nyt teki justiin, kirjoitin tuonne yhteen sävellyskilpailuun pari juttua big bandille ja sitten tuolle, koska se oli kuin Oiling Boiling, oli tämä 20-vuotistaiteilija, niin sinne mä kirjoitin kappaleen, jonka nimi on Overboiling. Onko tämä kiehautus nauhalla jossain? Se tehtiin radioon ja sitten TV:hän oli paikalla siellä Savoissa, niin. Että saa nähdä, koska se tulee ulos. Joo, nehän oli ihan hyvät juhlat ja se oli varmasti se sinun juttus, niin yksi mieluisimpia lahjoja, mitä Masa sai. No, me ollaan soitettu niin monta kertaa yhdessä ja niin kuin Palmanin kanssa, niin mä ajattelin, että mä yllätän hänet. Joo, hän ei tiennyt siitä mitään. No siinä tuli kerran vähän aikaisemmin vaan juttua ja jo vuosi sitten tai mitä se oli. Se jäi nyt sitten noin, mutta kyllä se niin kuin kehittyi tässä hissun kissun mulle. Mä ajattelin, että kyllä mun täytyy saada se sitten valmiiksi siihen päivään mennessä. Ja sitten me harjoiteltiin ja tehtiin radio-ohjelma ensiksi sitten vielä seuraavana päivänä siellä konsertissa. No niin, kiitoksia Erik. Me olemme tässä istuneet sinun kauniissa kodissasi ja meitä on kompannut tuommoinen komea perintökello. Perintökello tuolla on pitänyt tunnelmaa yllä ja ehkä me voisimme vaikka päättää tämän tuokion soittamalla Oilingin konsertista tähän sun sävellyksestä. Kiitoksia Eikin kovasti. Kiitos.